No niin, ratkaistaan syksyn 2016 fysiikan ylioppilaskokeesta tehtävä 3 ja tehdään tämä ratkaisu nyt LibreOffice Writerilla. Lähdetään siitä liikkeelle, että kirjataan lähtöarvot, otetaan lisää, objekti ja kaava. Ja tänne lähdettäisiin sitten naputtelemaan. Massa 2000 kilogrammaa. Lainausmerkeillä laitettaisiin nuo suureiden yksiköt. Muotoilusta löydetään merkki tuolle välille. Kapea väli. Laitetaan se tuonne leikkauspöydälle. Sitten homma jatkuu. C, alaindeksi, vesi on 4190. Sitten haetaan täältä, tai muistetaan ulkoa, että tuo jakolasku olisi overi. J, kilogramma. Sitten kertolasku. Eli C-dotti olisi ihan tuo pisteellä merkittävä kertolasku ja sitten halutaan tuo Celsius tuonne. Noin, ja sitten huomataan, että tuo J on vähän hassusti tuonne nyt rivitetty, niin täältä löytyisi muotoilusta keskellä. Eli viedään kursori tuonne ja valitaan tuo align ja C kuten center, niin nythän tuo näyttäisi kutakuinkin järkevältä. Noin, sitten laitettiin taas väli. Teho on 30 C-dot 10 potenssiin 4. Nythän tämä lähtisi tästä sitten jo menemään ihan mukavasti. Alkulämpötila olisi 6 celsiusastetta. Otetaan nylaini. Loppulämpötila olisi niinkin paljon kuin 38 celsiusta. Lämpöarvo olisi sellainen kuin 18 kertaa 10 potenssiin 6 joulea per kilogramma. Laitetaan tuonne väli. Katsotaan tässä kohtaa, että olisiko nuo välit nyt kutakuinkin muualla. Kutakuinkin näyttäisi olevan. Hyötysuhde olisi 0,75. Noin, tuossa olisi nuo lähtöarvot. Ja voidaan laittaa vielä, että tämä rivittää tuon kaiken nyt tuonne vasemmalle. Näin. Okei. Sitten veden vastaanottama lämpö. Otetaan taas lisää. Objekti ja kaava. GU vesi on yhtä paljon kuin C vesi M vesi kertaa delta T. Näin. Sitten tulipesän luovuttama lämpö. Olisi teho kertaa aika. Ja sitten tulipesän luovuttamasta lämmöstä 75% tuon hyötysuhteen mukaan kuluu veden lämmittämiseen. Eli saadaan kirjoitettua Q-vesi on sama asia kuin hyötysuhde kertaa Q-puu.
New line saadaan uusi rivi. Sitten kirjoitetaan nämä auki. Näin, uusi rivi. Tuostahan saataisiin ratkaistua, että T on ja over-komennolla saatiin tosiaan tuo jakoviiva. Noin, eli tässähän kysyttiin sitä kuluvaa aikaa, niin se saatiin tuosta ratkaistua. Jos tän haluaisi tämän välivaiheen kirjoittaa, niin kyllähän sekin onnistuu. Etsitään. Löytyisikö pystyviivaa täältä suoraan? Sitten sijoitetaan suureiden arvot ja lasketaan kuluva aika T. Eli tehdäänpä niin, että kopioidaan tuo viimeinen kaavarivi. Lisää objektikaava. Se olisi tuossa. Ja voitaisiin tuo veden ominaislämpökapasiteetti tuosta kopioida myös mukaan. Ei tarvii sitä rimpsua uudelleen kirjoittaa. Noin, ja C-dot oli kertolasku. 2000 kilogrammaa. Ja sitten tuo lämpötilan muutos vielä tuonne mukaan. Noin. Näyttäisi kutakuinkin oikealta. Veden lämpökapasiteetti. Kertaa veden massa, kertaa lämpötilan muutos ja nimittäjässä on vielä tuo hyötysuhde ja sitten tuo teho. Ja teho oli niinkin paljon kuin 30 000 wattia. Noin. Sitten taas new line. Tuo aika olisi noin 11 918,22 sekuntia, joka olisi noin 3 tuntia. Ja sitten haluttaisiin taas, että tämä rivittäisi tätä vähän kivemmin, niin alain ja L siihen perään, niin sitten tulee rivitys tuonne vasemmalle. No ja kirjoitetaan vastaus vielä erikseen. Vastaus noin 3 tuntia.